Mehiläisen tilinpäätös ja tulos vuodelta 2018 on julkaistu. Vuosi 2018 oli hyvä vuosi Mehiläisellä. Mehiläisen liikevaihdon ja investointien kasvu jatkui voimakkaana vuoden aikana. Liikevaihto kasvoi vuoden 2017 755 miljoonasta 160,4 miljoonalla eurolla, eli 21,2% 915,9 miljoonaan euroon. Samaan aikaan kannattavuus pysyy hyvänä. Mehiläisen operatiivinen käyttökate kasvoi 16,5% 108,1 miljoonaan euroon. Liiketoiminnan positiiviseen kehitykseen vaikuttivat osaltaan työelämäpalveluiden orgaaninen kasvu, vakuutusyhtiökumppaneidemme kanssa tehty strateginen yhteistyö ja monet julkisten terveyspalveluiden uudet alkaneet asiakkuudet. Isompana tietysti Länsi-Pohjan terveyspalveluiden ulkoistus Meri-Lapissa. Samaan aikaan teimme paljon pieniä yritysostoja. Viime vuonna yhteensä yli 30 kappaletta. Ja rakennutimme paljon uusia asukaspaikkoja hoivapalveluihin. Viime vuonna yli 700 kappaletta, mikä on ennätysmäärä Mehiläisen historiassa. Lisäksi panostimme vuoden 2018 aikana paljon digipalveluihin. Lanseerasimme muun muassa tekoälyä hyödyntävän työkykytutkan työterveysasiakkaillemme ja kehitämme jatkohoitopolkuja oman Mehiläisen mobiilisovellukseen. Samaan aikaan Mehiläisen asiakastyytyväisyys pysyi ennätysmäisellä tasolla. Lääkärikeskusten nettosuositteluindeksi oli 88 vuoden aikana, mikä on todella todella korkea luku. Viime vuosien aikana Mehiläinen on kasvanut liikevaihdollisesti suuryritysten kokoluokkaan. Jos katsomme Mehiläisen työllistämisvaikutusta, olemme vieläkin suurempi yritys Suomessa. Vuoden 2018 aikana Mehiläinen työllisti yhteensä 18 800 työntekijää ja ammatinharjoittajaa osa-aikaista mukaan lukien. Eli vaikutus on todella todella suuri ympäri Suomea. Toinen suuri vaikutus meiltä tulee verojalanjäljen kautta. Vuonna 2018 Mehiläisen verojalanjälki ylitti ensimmäistä kertaa 200 miljoonan euron rajan. Ja nyt olemme siirtyneet jo vuoden 2019 puolelle. Vuosi on alkanut vähintäänkin vaihderikkaassa merkeissä ja tulee varmasti jatkumaan sellaisessa myös tästä eteenpäin. Viime vuonna tehtyjen kasvuinvestointien pohjalta vuosi on alkanut vahvoissa merkeissä. Näillä näkymin Mehiläisen liikevaihto vuonna 2019 tulee ylittämään 1 000 000 euroa. Tämä on huikea rajapyykki tänä vuonna 110 vuotta täyttävälle Mehiläiselle. Lopuksi haluan kiittää vielä kaikkia Mehiläisen henkilökuntaan kuuluvia vuonna 2018 tehdystä upeasta työstä ja toivottaa hyvää alkanutta vuotta 2019. Aurinkoista kevättä kaikille!